meitä tähän WhatsApp kokoontumiseen. Ja me ollaan täällä sen Jeremian sanan mukaan, jossa hän sanoo, kehottaa, että kun te tuutte, tulkaa yhteen ja kysykää toisilta, niin mitä Herra on puhunut, mitä Pyhä Henki on, mitä Herra on sanonut. Ja nämä meidän kokoontumiset nyt tänäkin iltana ja huomenna kolme kokousta on sen takia, että me ollaan yhdessä täällä kokoonnuttu etsimään sitä, että mitä Pyhä Henki nyt puhuu seurakunnalle. Mitä on se, mitä Herra nyt tekee? Eli nämä ovat luonteeltaan tällaisia hyvinkin profeetallisia ja jopa peräti apostolisia. Mutta nämä on siis avoimia kaikille, koska nyt on Jumala yksinkertaisesti niin kuin kokoamassa apostolista seurakuntaa, mikä tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että Jeesuksen elävää ruumista yhteen etsimään häntä. Olette sydämellisesti tervetulleet. Tämä WhatsApp-kokoontuminen on meillä nyt, niin kuin, olisikohan tämä viides. Ja tarkoitus on pitää näitä kerran kuukaudessa. Ja nyt meillä on tänään vieraana täällä Veronika West Pohjois-Irlannista. Tervetuloa, Veronika. Halleluja. Todella ihana saada sinut tänne. Ja me ollaan tavattu muutamia kertoja Veronikan kanssa. Ensimmäisen kerran tavattiin tuolla Pohjois-Irlannissa. Hän asuu Bangorissa siellä Pohjois-Irlannissa. Ja siellä oli tämä Island Gathering viime, siis 2017 huhtikuussa. Ja mä olin siellä mukana ja siellähän Herra puhui tästä Finland Gatheringista, joka me ollaan käynnistetty sit Suomessa. Mä istuin siinä käytävän varrella, tai olihan siinä yksi tyhjä tuoli mun ja käytävän välissä, ja siihen hän, Veronika, tuli istumaan, ja mä ei toisistamme tiedetty mitään. Ja emme kauheasti edes juteltu siinä. Me oltiin siihen keskittynyt siihen gatheringin kokoontumiseen. Mutta sitten tuli tietysti keskusteluakin, ja musta oli niin ihanaa, kun mä olin John Laundersin kanssa just sitten viimeisen kokouksen jälkeen suunnittelemassa, että aloitetaan Suomessa nämä gatheringit myöskin. Ja Veronika oli lähdössä pois tästä gatheringin kokoontumisesta, niin hän toi mulle paperilla yhteystietonsa. Ja sitten kun mä tulin kotiin ja katsoin Facebookista, mä suorastaan järkytyin, kun tämä on Herran profeetta, jota seuraa 20 000 Facebookissa. Ja nyt kun mä rupesin lukemaan niitä hänen saamia unia ja näkyjä ja profetioita, mä ajattelin, että tämä on siis todella Jumalan kutsuma ja lähettämä profeetta. Kaikki oli niin selkeää, niin raikasta, raitista. Ja yksinkertaisesti Pyhä Henki, joka on totuuden henki, todisti minussa, että hän puhuu totuutta. Hän puhuu todella sitä sanaa, jota Herra on lähettänyt tuomaan. Ja sitten me tavattiin, mä olin Pohjois-Irlannissa myöhemmin pitämässä kaupunkirukousseminaaria. Ja tietenkin otin yhteyttä Veronikaa ja tavattiin silloin myöskin. Ja nyt sitten näihin WhatsApp-kokoontumisiin me halutaan kutsua niitä, joilla on todella sanaa Herralta ja joilla on niin kuin ymmärrystä ja näkyä Jumalan antamaa siitä, mitä Herra on nyt tekemässä. Ja meistä on kyllä todella nyt ihana sitten saada Veronika tänne. Ja meillähän on kokouksia tässä tänä iltana, tämä aloituskokous. Sitten meillä on lauantaina kolme kokousta, aamupäivällä kaksi tai päivällä ja sitten illemmalla yksi tai puoli neljältä alkaa viimeinen kokous. Ja me ollaan annettu nämä Herralle, että Herra saa johtaa. Meillä on kyllä vähän mielessä, mulla oli vähän mielessä, mitä me tullaan täällä käsittelemään tänä kertana. Ja Veronika sanoi, kun mä hain tuossa nyt lentokentältä, että Herra oli puhunut hänelle just niistä samoista asioista. Mielenkiintoista. Halleluja. Halleluja.
Amen, halleluja. Kiitos Karo ja Maarit. Karo ja Maarit, meillä on ollut armo palvella yhdessä Herraa jo 18 vuotta. Me ei varmaan oikein edes tajuta, kuin läheisiä me ollaan toisillemme. Muinoin Savonlinnassa siitä se alkoi. Maarit halusi oppia rukoilemaan. Hän oli yhdessä kokouksessa, jossa mäkin olin, ja siinä mä pyysin häntä, sitten meillä oli rukousryhmä kaupungin puolesta, ja Maarit oli silloin aika nuori. No ette te nyt varmaan harmittele, vaikka teidän ikä tästä selviäisikin, kun mä sanoin, että kuinka te olette ollut mun kanssa, ja nyt Maarit oli silloin 17-vuotias. Ja sitten jonkun ajan kuluttua hän toi Karon mun luokse, ja Karo oli silloin 15. Ja sitten me lähdettiin sieltä Savonlinnasta kiertämään tuolta, oltiin Turussa, tuolla Naantalissa Turussa ja sitten Porvoossa oli meillä rukoustalo ja nyt me ollaan täällä pääkaupunkiseudulla ja on se valtava armo saada yhdessä palvella näin kauan aikaa. Et meillä on niin valtava keskinäinen luottamus ja sitten kun Herra on meitä johdattanut näin kauan aikaa yhdessä, niin me ollaan vaan opittu sit yhdessä kuuntelemaan ja kuulemaan Herraa ja voidaan avoimesti etsiä myös Herraa ja todella valtava armo. Mä oon niin kiitollinen Karosta ja Maaritista. Halleluja. Halleluja. Joo, pikkusen nyt semmoista pohjustusta. Kuinka moni täällä on nyt ensimmäistä kertaa tällaisessa WhatsApp-kokoontumisessa? Aika moni. Ja tämä nyt tämä nimi näille kokoontumisille, WhatsApp. En mä tiedä, minkä verran se sanoo muuta kuin sitä, että sehän tarkoittaa suomeksi, mitä kuuluu tai mitä on päällimmäisenä mielessä. Mä tosiaan, kun mä etsin Herralta nimeä näille kokoontumisille, niin tämä mulle tuli mieleen, että täällä yksinkertaisesti etsitään sitä, mitä Herralla on mielessä ja mitä hän on nyt tekemässä. Ja siis nämä alkoivat viime keväänä, muistaakseni maaliskuussa, meillä oli ensimmäinen tämmöinen. Ja se taustaa näille oli se, no meidän kutsu, siis mun nimi on Päivi Heikkilä, mä oon palvellut yli 30 vuotta Herraa jo, ja meillä on tämä Kings Ministries-niminen yhdistys ollut vähän toisen nimisenä jo vuodesta 1989 alkaen. Ja me ollaan aika näkymättömissä kumminkin palveltu, koska meidän tehtävä ja kutsu Herralta on niin kuin valmistaa asioita hänelle hengessä. Ja myös sitten julistamalla ja opettavalla semmoisia asioita, joita hän aikoo tehdä. Että me ollaan tämmöisiä vähän niin kuin piilossa olevia tienraivaajia. Tämmöinen kutsu meillä on. Sen takia meillä on ollut paljon tällaista, että Herra on niin kuin lähettänyt aloittaa jotain asiaa. Esimerkiksi se kaupunkirukousarmeijan nostaminen Suomessa ja nyt sitä tehdään Euroopassa monessa maassa on meneillään. Että parasta aikaa mun tämä kirja Herra antaa teille kaupungin, joka Suomessa ilmestyi 2011. Se on parasta aikaa Tsekissä painossa tsekin kielelle ja Ukrainassa painossa venäjän kielelle. Ja se on jo julkaistu 6 kielellä ja myös saksan ja arabinkielinen käännös on valmis painettavaksi. Se on ollut yksi asia, mitä Herra on lähettänyt niin kuin raivaamaan ja tekemään. Ja sitten oli nämä palveluviroista, me ollaan alettu opettaja puhumaan. Ja tässä näette tämän seinällä tuon sinisen viitan. Se on jotain 15 vuotta sitten Herra sanoi, että valmista apostolin viitta. Ja tämä oikeinpuolimainen hän samalla kerralla sanoi valmista profeetan viitta. Ainoastaan vain niin kuin julistaaksesi symbolisesti, että nämä virat ovat tänäkin päivänä. Ja Herra on asettamassa niin kuin seurakuntaansa sinne alkuseurakunnan malliin. Kiva nähdä, Janne. Nyt mä tajusin, että sä ei ole nähtykään sitten Imatran vissiin.
Halleluja. Eli sitten näitä palveluvirkoja alettiin julistaa, ja mä kirjoitin tämän toisen kirjan, Viisi virkaa ja seurakunta, joka on englannin kielellä myös käännetty. Ja se ei ollut oikeastaan mitään uutta sitten, että Irlannissa Herra sanoi mulle Finland Gathering, ala koota siihen gatheringiin Suomessa. Mutta sitten tämä onkin vähän erikoisempi asia, tämä WhatsApp. Kun oikeastaan se ensimmäinen, joka johti tähän, oli profetia, jonka mä sain 1.10.2017. Se on pitempi kertomus, miksi mä olin silloin Saksassa, mutta mä mainitsen vaan sen verran, että Herra oli aikaisemmin pyytänyt kokoamaan Tonavan varrella olevat 10 maata, edustajat niistä, Tonavan lähteille Saksaan Donau-Essingeniin viikonlopuksi, jossa meidän tuli pyytää anteeksi kansallisia syntejä näiden 10 maan. Se oli iso kokoontuminen ja se oli niin kuin Euroopan valmistamiseksi herätykselle. Se on vähän sama kuin se kaupunkirukousarmeijan nostaminen. Nyt on Euroopan aika ja Herra valmistaa monin tavoin Eurooppaa herätykselle. Ja siellä kun me oltiin yhdessä näiden 10 maan edustajien kanssa, niin lopputilanteessa kun Herra oli pyytänyt, että pyytäkää anteeksi kansallisia syntejänne ja etsikää hänen suunnitelmiaan tulevaisuudelle. Ja meillähän meni syntejä, kun on niin paljon täällä Euroopassa, varsinkin noilla Tonavan varsivailla ja vähän muillakin, että siinä kyllä meni aika tarkkaan se viikonloppu, niin että meillä ei loppujen lopuksi jäänyt kuin puoli tuntia aikaa ennen lähtölounasta etsiä Herralta tulevaisuuden suunnitelmia. Ja se tilanne oli semmoinen, että me oltiin siinä kaikki, sitten noustiin ylös ja mä rukoilin, että Herra, sä sanoit myös silloin, että me etsittäisiin sulta tulevaisuuden suunnitelmia, että tässä me ollaan nyt tämän kysymyksen kanssa. Ja kun mä sain suuni suljettua rukouksesta, niin silloin multa alkoi tulla profetiaa, joka kesti tasan puoli tuntia, se aika, mikä meillä oli käytettävissä. Tosin siinä oli tulkkaus serbiaksi ja ukrainaksi, että se vei vähän sen siinä kanssa aikaa. Mutta se on aika pitkä profetia, se on meidän kotisivuilla kingsministries.fi, ja Näkylehti on myös julkaissut sen tässä joitakin viime syksynä. Ja siinä profetiassa oikeastaan siitä alkoi tämä, että mä aloin tajuta, että mitä Jumala nyt on tekemässä. Se profetia ydinasiat oli sellaiset, että Herra Jeesus sanoi siinä, että hän on niin paljon rukousta maailmassa kansoissa ja on niin paljon odotusta, että hän ilmestyisi. Ja myöskin se, että hän tietää jo niin kuin ne, ketkä on ottanut jatkuvasti sitä uutta viiniä vastaan häneltä, jotka on pitänyt leilinsä tuoreina. Et nyt on aikaa, että hän haluaa koota heitä yhteen. Hän haluaa koota elävän ruumiinsa yhdeksi päänsä alaisuuteen. Sillä tavalla, että hän voi alkaa heidän kautta niin kuin enemmän liikkua ja vaikuttaa kansoissa. Ja se, siinä profetiassa oli tästä myös, että kun te olette yrittänyt antaa sitä uutta viiniä T-lusikalla varovasti, että pystyisiköhän tuo ja tuo henkilö ottamaan sitä vastaan, vai onko sen leili on niin parkkiintunut, että se ei niin kuin yksinkertaisesti enää kykene ottamaan. Että tämmöistä aikaa on ollut pitkän aikaa. Mutta Herra sanoi, että nyt teidän ei tarvitse enää niin kuin varovasti yrittää tarjota, vaan nyt hän haluaa koota kaikki ne, jotka on ottanut vastaan sitä uutta viiniä, jotka on siis pysynyt koko ajan hänen kanssaan tekemässä sitä, mitä hän on tekemässä hänen kanssaan. Niin nyt hän kokoaa heidät yhteen ja niin kuin jäännöksenä ja alkaa heidän kautta niin kuin vaikuttaa kansoissa ja myös tuomaan sitä sanomaa, että vielä aikaa on niin kauan kuin meillä tämä armon aikaa on. Jokainen voi tulla milloin vaan hänen eteensä ja sanoa, että käytä minua ja tapahtukoon sun tahto. Mutta tosiasia on myös se, että jos me ei oteta sitä jatkuvasti sitä uutta viiniä, niin meidän leili parkkiintuu. Monet on kuullutkin, kun mä aikoinaan Herra vei mut Amerikassa 3 kuukaudeksi. Mä olin siellä erittäin hyvässä seurakunnassa. Loput siitä 2 vuodesta, mutta aluksi mä olin 3 kuukautta mennoniitta seurakunnassa. Siellä naiset istuivat toisella puolella ja miehet toisella. Naisilla oli huivit tai hatut päässä ja siellä oli hymnikirjat ja siellä ei rukoiltu kielillä eikä rukoiltu sairaiden puolesta eikä mitään tällaista. Miehet vaan puhuivat ja aika moni siellä täytyy sanoa suorastaan nukku siellä penkissä. Mutta se oli pikku kaupunki, mihin me oltiin muutettu ja mä näin, että siellä on Raamatun lausetta seinällä, niin mä kysyin, että onko teillä kokous, kun siinä oli ihmisiä. Niin onko tämä kristillinen seurakunta? Hän sanoi, joo, tervetuloa. Ja mä tulin sinne ja
pahaa aavistamatta. Vitsi. Istuin sitten sinne, että no onneksi mä sentään tulin tänne oikealle puolelle, missä naiset istunut. Mä olin ainoa, jolla ei ollut päässä mitään hattua eikä huivia. Ja sitten kun mä sitä vähän aikaa seurasin, että ei voi olla totta, että onko tämmöistäkin olemassa vielä tänä päivänä. Että, ja mä ajattelin, että eikö nämä tiedä, että voidaan rukoilla sairaiden puolesta, voidaan täyttyä pyhällä hengellä, voidaan puhua kielillä, voidaan ajaa ulos riivaajia, voidaan tehdä kaikkea tätä, mitä Jeesus käski meidän tekemään. Mä sanoin herralle, että tässähän vasta apaja, että täytyy saada näille nyt pikkusen informaatiota lisää. Niin arvotkaa, mitä Herra sanoi mulle. Herra sanoi mulle, että Päivi, ota vaan narikasta huivi ensi kerralla päähän, että mä en ole tuonut sua tänne särkemään tätä leiliä. Hän sanoi, että tämä leili ei kestä sitä, mitä sinä haluaisit täällä jakaa. Että hän menettää sekä leilin että viinin. Että siellä oli siis kaksi painotusta, evankeliointi ja Jeesuksen takaisintulon odotus. Ja Herra sanoi, että mä haluan näyttää sulle, millaisia erilaisia laumoja minulla on. Ja hän sanoi, että hänen päätarkoitus on tämä lauma saada vietyä taivaan kotiin, ehyenä, niin että hän ei menetä siitä laumasta ketään. Ja hän toimii henkensä kautta siellä siinä määrin, kun pystyy. Eli he evankelioi, siellä on varmasti monia tullut uskoon, heillä oli ihana rakkaus siellä, keskinäinen ja... Ja tuota, mä olin tosi kiitollinen siitä 3 kuukaudesta, jonka mä siellä huivipäässä istuin hiljaa. Ja se on antanut mulle ymmärrystä, koska mulla on tämmöinen pioneerin kutsuni siihen, että todella Jeesus sanoi, että uutta viiniä ei voi laskea vanhoihin leileihin. Ja me vaan sinnikkäästi aina vaan sitä yritetään. Mutta kysymys ei ole siitä, että jotkut olisi parempia ja jotkut huonompia. Se on armon mukaan, se on meidän osan mukaan, mikä Isä on meille mitannut. Totta kai hän haluaa, että me kaikki otettaisiin jatkuvasti vastaan sitä, mitä hän tekee. Mutta todellisuudessa näin vaan ei ole. Kaikki ei eri syystä ole siihen kykeneviä tai halukkaita. Ja Herra kuitenkin vie jokaisen perille taivaan kotiin. Olihan Mooseksen vakoojat. Mooses oli viemässä kansaa Egyptistä luvattuun maahan ja lähetti vakoilijat ensin vakoilemaan sitä. Joka sukukunnasta ruhtinas 12. Että miten sinne mennä, millainen maa se on, mikä strategia otetaan ja näin edelleen. Ja 10:12 tuli takaisin ja sanoi, että ei me pystytä tonne menemään, hei ei mennä. Ja ainoastaan 2:12 sanoi, että mennään, Herra antaa meille sen, se on hyvä maa. Eli siinä jo nähtiin tämmöinen niin kuin jäännös. 2:12 tai sitten Gideonin armeija, 32 000 aluksi, josta heti pelon takia pistettiin kotimökille suurin osa ja sitten loput, Herra tsekkasi nämä loput siellä virralla Gideonille, että ketkä suostuivat ottamaan Jumalan kädestä vettä, 5 palveluvirkaa Herran lähettämät koko seurakuntaa, koko Kristuksen ruumista valmistamaan. Ja myös, että näkevät, eivät ota itse sooloilleen sieltä Jumalan sanasta ja sovella miten haluaa. Eihän mikään armeija silleen toimi. Miehet tietää ainakin armeijan käyneet. Ja on täällä Suomessa ollut sodankin käyneitä, munkin isä. Tiesivät varsin hyvin, että siellä ei sooloilla, vaan siellä tehdään mitä komppanian päällikkö ja mitä ensinnäkin sotamarsalkka Mannerheim sanoi, niin sitä kenraalit noudatti ja ihan viimeiseen sotilaaseen asti. Eli kyllä, tässä just, että me suostutaan niin ottamaan Herralta vastaan, mitä Herra haluaa tehdä. Ja monia muita esimerkkejä Raamatussa, jolloin voidaan puhua tällaisesta niin kuin jäännöksestä, joka on se uskollinen joukko, joka haluaa totella Herraa ja tehdä se, mitä, ja pysyy hänen kanssaan. Mutta kuitenkin silloinkin koko nämä kaikki muutkin vakoojat, 10 vakoojaa, oli israelilaisia. Jumala piti kuitenkin heistä kaikista huolen. Ja kuormastoon jääneet saivat saman palkan kuin siellä sotarintamalla olleet. Eli tässä ei mitenkään jaotella huonompiin tai parempiin. Tämä vaan on niin kuin tosi asia, että tänäkin päivänä Herralla on kansoissa niitä, jotka on ottanut koko ajan vastaan näitä uutta viiniä, jotka sen takia näkee ja kuulee ja ymmärtää, mikä on Herran tahto. Ja heidän kanssaan hän voi niin kuin tehdä muutosta kaupunkeihin ja kansoihin. Ja sitten kun tämä profetia antoi mulle paljon ymmärrystä tähän, ja tosiaan voitte lukea sen kokonaan meidän kotisivuilta. Ja sitten Herra vei mut tuonne Pariisiin marraskuussa heti perään, siellä oli Global Apostolic Summit. Ja siellä puhuttiin lisää tästä, että Jumala on kokoamassa ulos kaikista kuolleista rakennelmista
uskonnollisista kuolleista rakennelmista, elävää ruumistaan, tulemaan yhteen ja alkamaan olla yhteydessä ja rohkaista toinen toisiaan ja yhdessä näkemään, kuulemaan ja ymmärtämään, yhdessä sinne Sionin vuorelle kaikkein pyhimpään, saamaan näkyä Herralta ja ymmärrystä. Että sitten mistä tahansa me olemmekaan toimimassa, niin me olemme voineet täällä yhdessä rohkaistua. Silloin kun mä sitten siellä Pariisissa 4 päivää kuuntelin monia hyviä apostoleja siellä, niin mä aloin siellä tajuta, että Herra haluaa Suomesta alkaa koota tällaista jäännöstä yhteen. Tämmöistä niin kuin uskollista, hänelle uskollista rohkeaa joukkoa, jopa vähän tämmöistä vallankumouksellista joukkoa, joka uskaltaa ihmismielipiteistä huolimatta alkaa niin kuin tehdä sitä, mitä hän haluaa tällä tehdä. Ja sen takia mä tulin tänne, no mä olin kuunnellut siellä Anderson Williamsia, joka on ollut meille muutaman kerran täällä jo puhumassa. Ja mä sain heti silloin Herralta, että kutsu Anderson Suomeen puhumaan. Ja mä etsin siellä todella Herraa, että onko tosiaan näin, että sä haluat mun aloittavan tällaiset täällä. Koska aina kun aloittaa jotain uutta asiaa ja kun tuo lisää ilmestystä Herralta, niin yleensä se jakaa. Siihen tulee miekka. Jeesus sanoi, että hän ei ole tuonut rauhaa, vaan miekan. Et aina kun tulee uutta ilmestystä, niin se jakaa porukkaa. Jeesus joutui jopa sanomaan omille 12 läheisimmälle opetuslapsilleen, kun kaikki muut oli jo jättäneet Jeesuksen. Kaikki muut olivat jo menneet pois, kun eivät voineet ottaa vastaan sitä ilmestystä, mitä Herra jakoo. Jeesus sanoi näille 12, tahdettokin tekin mennä pois. Eli siis tämä, mikä näiden WhatsApp-kokoontumisten tarkoitus on, tämä ei ole todellakaan miellyttää kaikkia. Tämä on nimenomaan niiden kokoamista, jotka haluaa olla menemässä Herra. Ed Silvosson Ecclesia-kirjassa on hirveän hyvä siellä viimeisessä kappaleessa tämmöinen, jolloin hän rohkaisee näitä edellä juoksijoita ja näkijöitä. Hän sanoi, että on tutkittu ihan, että vain 5% ihmisistä on tällaisia näkijöitä, jotka, ja puhutaan uskovista, jotka näkee, mitä Jumala on tekemässä. 15% on niitä, jotka pystyy ottamaan vastaan näitä näkijöiltä heti ja tajuamaan, joo, toi on totta, toi on Herralta. 80% on niitä, joiden täytyy ensin nähdä se asia toiminnassa ennen kuin ne uskoo. Ja nämä 80%, kiitos Herralle heistä, koska he pääosin pitävät toiminnassa Herran jo aikaisemmin ennalleen asettamia asioita. Että ne kuitenkin niin kuin jatkuu, se, että siihen tulee lisää Herralta ilmestystä. Ja nyt nämä WhatsAppit, niin me ei todella, Herra sanoi mulle, että kuule Päivi, että mä kyllä tiedän, että sä haluaisit kaikki koota ja haluaisit, että kaikki voisi nähdä ja kuulla ja ymmärtää ja olla mukana, mutta yksinkertaisesti jätä vaan rauhaan se 80%. Että he eivät pysty vielä tässä vaiheessa niin kuin näkemään ja ottamaan vastaan, että mikä tämä jäännöksen kokoaminen on, mikä tämä jäännöksen valmistaminen on ja voiko nyt jo olla Kristuksen morsiamen valmistamista. Hän sanoi, että keskity siihen 5 ja 15%. Ja alkakaa yhdessä ottamaan vastaan ja toimimaan, miten Pyhä Henki johtaa. Ja sitten se todistus tulee, että Herra on meidän kanssa. Joonatan ja aseenkantaja, Saulin armeija oli, puolet oli jo mennyt vihollisen puolelle ja loput oluolissa piilossa ja Saul ei tiennyt, mitä olisi tehnyt. Niin Joonatan, Saulin poika, sanoi aseenkantajalle, että mennään se, otetaan tuo yksi vihollisleiri tuolta noin niin kuin näytiksi. Ja niinhän siinä tapahtui. Herra oli heidän kanssa ja loput armeijasta rohkaistui ja tulivat luolista pois ja olivat niin kuin taistelukykyisiä. Eli meidän pitää näyttää Suomen muille uskoville lopuille, jotka ei uskalla tänne tulla, että Herra on meidän kanssa ja me ollaan Herran kutsumina koolla. Ja me aiotaan nyt osoittaa se, mitä Herra tekee, eikä pelätä ihmisiä. Aamen. Halleluja. Aamen. Eli se on näiden kokoontumisten tarkoitus. Herra myös puhuu tästä, vielä sen verran jaan tässä, että koska on tärkeää niin kuin saada nyt selvitettyä, että mitä nämä on nämä WhatsApp-kokoontumiset. Kun Herra sanoo mulle, kun on Päivinen, että ei ihmiset tiedä, mitä nämä on. Mitä ihmeen WhatsApp-kokoontumisia? Herra sanoo, että teidän pitää selkeästi nyt niin kuin kertoa, mitä nämä on. Ja olla niin rohkeita, että ne, jotka kuuluu siihen 15 tai oikeastaan 20%, jotka hän on kutsunut nyt raivaamaan tietä tälle jäännöksen valmistamiselle, että ne kuulee teitä, koska ne ei kuuntele mitään vanhaa plää plää pläätä.
vaan ne just kuulee sitä, mitä Jumala on nyt tekemässä. Teidän pitää niin kuin selkeästi profiloitua siihen, mitä hän on kutsunut teidät tekemään. Niin sen takia mä nyt tässä alustan tätä asiaa. Ja silloin kun oli nämä verikuut 2014-2015 Israelin juhlien aikaan, ja koko kristillinen media puhui sitä, että nyt tapahtuu jotain ihmeellistä, tämä on merkittävää, tätä ei tapahdu kuin kerran vuosisadasta tai vastaavaa, että ja seuraavan kerran joskus 300 vuoden jälkeen. Ja sitten kun tämä oli mennyt, niin näennäisesti mitään ei tapahtunut. Ja mä kyselin sitten herralta, että mitä tämä oikein oli, että oliko tämä jotain merkittävää, että miksi nämä oli nämä verikuut niin kuin pääsiäisen ja Lehtimäen juhlien aikaa molempina vuosina. Ja mä koin, että Herra sanoi mulle, että kyllä, että se oli niin kuin merkki siitä, että on merkittävä ajanjakson muutos hengessä hänen edessään. Ja hän sanoi silloin, että tämä pitkä valinnan aika, joka on ollut, kun hän on sitä uutta viiniä tarjonnut tai pyytä uskovia mukaan siihen, mitä hän on tekemässä, niin tavallaan se pitkä valinnan aika on päättymässä. Ja nyt hän tietää jo, ketkä on ne valvovat neitsyöt, ne, jotka on ollut hänen kanssaan ja jotka etsii häntä myös rukouskammiossa. Ja nyt on aika, jolloin hän kokoaa heitä yhteen. Ja Herra sanoi siitä, että seurakunta on elänyt todeksi pääsiäisen. Seurakunta on elänyt todeksi, siis seurakunta-aika, Kristuksen seurakunta, Uuden liiton seurakunta, on elänyt todeksi myöskin helluntain. Mutta se ei ole vielä elänyt todeksi Lehtimajan juhlaa. Ja tämä oli merkki siitä, että me siirryttiin siihen aikaan, jolloin seurakunta alkaa elää todeksi Lehtimajan juhlaa. Eli loppuvaihe ennen Karitsan häitä, joka kuvaa juuri näitä viittä neitsyttä, jotka siis olivat siellä rukouskammiossa Herran kanssa, Lehtimajassa. Hän kokoaa heitä nyt yhteen, elävää ruumista, jonka kautta hän voi vaikuttaa kansoissa. Et ei enempää, eikä vähempää, eikä pienempää, eikä suurempaa tämä kaiken tarkoitus nyt ole, että aikamoisella asialla me ollaan, mutta halleluja, me ei tarvitse itse tätä osata tehdä, me vaan yksinkertaisesti totellaan, mitä Herra vaikuttaa. Ja tiedättekö mitä? Herra on, kun mä oon tuolla paljon liikun Euroopassa Herran asioilla, niin Herra on johdattanut tutustumaan tällaisiin niin kuin Veronica West, profetta Veronica West, Anderson, apostoli Anderson Williams, useita muita. Ja nyt Herra alkaa myös niin kuin meitä tuomaan kansoista yhteen Herran palvelijoita, jotka voidaan yhdessä palvella ja jakaa, mitä Herra on tekemässä, koska hän on myös kansainvälisesti kokoamassa yhteen jäännöstä. Halleluja. Aamen, että näissä merkeissä ollaan koolla ja mielenkiintoista nähdä, mitä Herra meille nyt sitten näissä kokouksissa tulee näyttämään ja mitä hän tulee meissä vaikuttamaan. Ja mä luulen, että tässä oli nyt tämä, mitä meillä on siis nämä cateringit sillä, nämä WhatsApp-kokoontumiset sillä tavalla, että joka toinen näin kerran kuukaudessa ja joka toinen kuukausi me puhutaan ihan niin kuin suomalaisvoimin. Eli mä puhun, mutta myöskin mä toivon, että näistä tulee enemmän niin kuin interaktiivisia, että tulee muitakin puhujia ja meillä on ehkä semmoisia vähän lyhyempiä puheenvuoroja yhdessä niin kuin rakennetaan. Ja sitten joka toinen kerta meillä on aina vieras sellainen profetta tai apostoli tai muissa palveluviroissa toimiva, jonka Herra lähettää meille tänne. Siis syyskuussa mä tuun puhumaan, ja silloin mä rukoillaan, että Herra täältä Suomesta kokoaa meitä muitakin puhumaan ja jakamaan ja etsimään Herraa yhdessä. Ja todella näistä on tarkoitus tehdä semmoisia enemmän interaktiivisia, vuorovaikutteisia. Me opetellaan nyt sitä, mitä Herra haluaa. Ja sitten lokakuussa tulee vieras puhuja jälleen. Me vähän vielä katsotaan, ketä Herra lähettää. Ja sitten marraskuussa Anderson Williams todennäköisesti tulee taas sitten seuraavan kerran. Halleluja. Tuliko tästä jotain käsitystä? Tuli. Aamen. Hyvä. Aamen. Joo, no nyt sitten jos me ihan mentäisiin tuonne Herran eteen. Herran eteen ylistämään ja palvomaan ja annetaan todella nyt Pyhän Hengen sitten vaikuttaa meissä ja antaudutaan ihan nyt hänelle, häntä kuuntelemaan ja häntä ylistämään. Ja Veronica on sitten tervetullut ja meillä on Inga Kurikka täällä. Inga, missä sä oletkaan? Inga on
Liian lähellä nähnyt. Inga on tässä meillä tulkkina tänä iltana ja kiva Inga, kun tulit auttamaan meitä. Ja tuota, amen, halleluja, jännittävää. Mä olen niin onnellinen, kun Herra lähetti ton Veronika ja mä olen niin onnellinen, että te kaikki tulitte. Että meitä on nyt tässä aika paljon joko olla. Amen. Halleluja. Kertokaa näistä ystävillenne niille, joiden arvelette olevan kiinnostuneita tällaisista. Ja huomenna Maarit kertoo vähän enemmän. Me myös toivottavasti voitte antaa sähköpostiosoitteenne, koska me halutaan kertoa aina näistä sitten sähköpostitse näistä meidän tapahtumista ja olla teihin yhteydessä. Amen. Lord, others his voice before his eyes.
Kansansa kirkastaa, Herra nousee.
we've been in a time of worship, I saw a shaking. I saw a shaking over the nations of Europe. And the Lord says, see, I am shaking the nations in this hour. And I am shaking loose those things that are not of my spirit. Ja minä ravistelen irti ne asiat, jotka eivät ole minun hengestäni. And the Spirit of God says, and watch, watch what I'm going to do in the nations of Europe. Ja Jumalan henki sanoo, että katso, katso minä, mitä minä aion tehdä Euroopan kansoissa. See, even in this hour, I am dropping the plumb line. I am dropping my plumb line in the nations of Europe. Juuri tälläkin hetkellä minä pudotan tämän luotilankani Euroopan kansojen ylle. Many nations in Europe are in the valley of decision, says God. Ja Jumala sanoo, että monet kansat Euroopassa ovat ratkaisun laaksossa. Yes, in the valley of decision. Kyllä, many nations in Europe are in the valley of decision. And the Lord says, no, that they are even at the crossroads. They are even at a tipping point. Ja nämä kansat ovat todellakin ratkaisun laaksossa. Ja he ovat aivan niin kuin tien risteyksessä, aivan niin kuin kuilun partaalla. And even know the nation of Finland. Ja tietäkää, että myös Suomen kansa. Even in this hour I am dropping the plumb line. Juuri tälläkin hetkellä minä pudotan luotilangan Suomen ylle. I have put you in the scales. Ja olen asettanut teidät vaakaan. And I am weighing you, says God. Ja Herra sanoo, että minä punnitsen teidät. See. Katsokaa. See, but fear not, says the Lord. Katsokaa ja nähkää, mutta älkää peljätkö. For there is a great intercessor. Sillä on suuri esirukoilija. That weeps night and day for you, Finland. Joka itkee yötä päivää sinun puolestasi, Suomi. And the tears of my son. Ja minun poikani kyyneleet. Have come before me. Ovat tulleet minun eteeni. And I have heard the cries of my son for Finland. Ja olen kuullut poikani itkun Suomen puolesta. And the Lord says, listen, a sound is coming from Finland. Ja Herra sanoi, että kuulkaa, ääni kuuluu Suomen maasta. It is the sound of an army rising. Ja se on sen sotajoukon, nousevan sotajoukon ääni. And the Lord says, know this. Ja Herra sanoo, tietäkää tämä. The tears of my son. Minun poikani kyynelee. I have seen them. Olen nähnyt ne. And know this now, says the Lord. Ja Herra sanoo, tietäkää tämä nyt. Behold, I am doing a new thing in this land. Katsokaa, minä teen uutta tässä maassa. Yes, I'm gathering the scattered remnant in this hour. Sillä tällä hetkellä minä kerään hajallaan olevan jäännöksen tässä maassa. A mighty army is rising. Ja voimallinen armeija nousee. Even in this land. Jopa tässä maassa. And in many lands in Europe. Ja monissa Euroopan maissa. If you speak in the spirit, start praying in the spirit. God wants to do something in this place tonight. Jos sinä osaat rukoilla hengessä, niin ala rukoilla nyt kielillä, sillä Herra haluaa tehdä jotain tässä paikassa tänä iltana. Mä koen myös, että Herra sanoo tässä, että
Monet minun palvelijoistani ovat jo antaneet periksi tässä maassa. Ja monet teistäkin ovat jo ajatuksessa, että antaa periksi. Mutta minä en luovu tästä maasta. Tämä maa on minun poikani verellä lunastettu minulle. Ja Herra sanoo näin, minä en aio luopua Suomesta. Tietäkää, että minä en luovu tästä maasta. Ja siksi nouskaa minun kansani taisteluun sitä vihollista vastaan, joka on lamaannuttamassa minun seurakuntani ja joka on viemässä kadotukseen tätä kansaa ja joka myös toimii hallituksessa ja päättäjissä ja houkuttaa, vihollinen houkuttaa heitä mukaan ytimeen, johon minä en halua meidän menevän, teidän menevän. En halua teidän menevän antikristilliseen EU:n ytimeen, vaan haluan teidän pysyä vapaana, etsivän apua minusta. Tietäkää, että minä olen ottanut Suomen omakseni ja minä en teistä luovu. Nouskaa minun kanssani taisteluun. Nouskaa minun kanssani taisteluun. Halleluja. Halleluja. Jos jollakin on sana tai näkyä, voit jakaa vapaasti. Mä tuossa jo alkupuolella tätä tilaisuutta, niin Herra muistutti mua tällaisesta näystä, minkä mä näin 29.1. tätä vuotta. Mä oon sen kirjoittanut tänne meidän ministerin sivuille ja mä luen sen nyt täältä. Mä näin suurten kansanjoukkueen kumartavan Herraa. Totuus on tullut ja kaikki muuttuvat. Kukaan ei enää pelkää pimeyden häpeää. Kukaan ei enää seuraa toistaan, vaan kaikki muuttuvat siinä, missä tarvitaan, katse suunnattuna Jeesukseen. Kaikki yhdessä vuoroin kumartavat Herraa ja taas yhdessä nousevat, nostavat päänsä Herraa kohden ja muuttuvat. Se ei enää tuota kipua, sillä kukaan ei pelkää. Kaikki on paljasta, mutta kukin puhdistuu yksityisesti Herran kasvojen edessä joukkona. Mahtava näky. Viisauden ja ilmestyksen henki laskeutuu yllemme. Rakkaus syvenee ja Herran valitut nousevat. Ylistäkää ja palvokaa Herraa hengessä ja totuudessa. Elämät muuttuu. Vanha jää, uusi syntyy. Nyt totuus valjastuu suuremmin. Can we just pray? Voidaanko ihan rukoilla? Yeah, Father, I thank you. Isä, minä kiitän sinua. For what you're doing in this place. Siitä, mitä teet tässä paikassa. I thank you for who you have drawn here by your spirit. Kiitän sinua siitä, ketä olet vetänyt tänne henkesi kautta. Thank you, Lord, that those that are
how I would operate in my gifting. Ja minä olen tällainen profeetta, eli minä olen niin kutsuttu näkijä profeetta. Oletteko koskaan kuullut sellaisesta? Eli näkijä profeetta on semmoinen, jolle Jumala näyttää. Eli minä näen, ja sitten näiden tulevien päivien aikana saatatte kuulla minun usein sanovan, että näin jotakin, nyt näin jotain. Ja se on se, että monet profeetat kuulevat Herran äänen ja puhuvat sitä, mutta Herra näyttää minulle niin kuin näyn, ja minä näen sen. I believe that in this season God is awakening his prophets. Ja uskon, että tänä aikana Herra herättelee profeettojansa. He's drawing his prophets out of the place of hiding. Ja Herra vetää profeettansa niin kuin niistä piilopaikoista esiin. His prophets are emerging in greater power. Ja hänen profeettansa saavat niin kuin suuremman voiman. God is doing a new thing. Herra tekee uutta. And God is beginning to activate his seer prophets. Ja Herra aktivoi myöskin näitä näkijäprofeettoja. Because there's a veil that has been over many nations. Sillä on ollut tämmöinen niin kuin vaate tai tämmöinen harso monien kansakuntien yllä. And the enemy's goal has been to blind the people of God. Ja vihollisen tarkoituksena on ollut sokaista Jumalan kansaa. To what God is doing in the nations. Siltä mitä Herra on tekemässä kansakunnissa. So God is beginning to activate and release his seer prophets. Ja joten Herra alkoi aika vapauttaa näitä näkijäprofeettoja. So that we can see. Ja aktivoida heitä so that, niin, että me voimme nähdä. Yeah, so that we can see clearly with great clarity. Että voimme nähdä selkeästi, hyvin tarkkaan. To know how to war in a new way. Ja miten käydä sotaa uudella tavalla. Would anybody witness with that? Voiko kukaan todistaa tästä? Yeah, yeah. I just want to say thank you for the word that you brought in the service. It was so good. Very anointed. Ja haluan sanoa vain kiitokset tästä sanasta, amen, jonka toit kokouksessa. Se oli hyvin voideltu. Amen. Right. As I was coming over on the plane today, I realized, kun tänään tulin koneella, niin ymmärsin tai oivalsin, that I would be 2 hours ahead. I didn't even know that before I came. Niin sitten tajusin vasta siellä koneessa, että tulisin olemaan niin kuin 2 tuntia edellä, et en edes tiennyt siitä, kun astuin matkaan. So when I looked at my watch, I was expecting to see 1:30, it was 3:30. Ja kun katsoin kelloa ja oletin, että näkisin, että kello on 2:30, niin yhtäkkiä se olikin 3:30. And I heard the Holy Spirit say to me, acceleration, acceleration, acceleration. Ja kuulin Pyhän Hengen sanovan niinku tämmönen, että onko se niinku kiihtyminen, kiihtyminen, kiihtyminen. Amen. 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 You see, with me everything is prophetic. I see everything prophetic. Ja näette varmaan, että minun kanssani niin kaikki on profetaalista, että minä näen kaiken profetaalisena myös. Amen. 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 So I want you to tell your neighbor, whoever you're sitting next to, if you're not sitting next to somebody, move over and say to your neighbor, I'm moving and I'm advancing in this season. Ja jos istut jonkun vieressä, niin käänny naapuriin päin ja sano, että tänä aikana minä menen eteenpäin, minä liikun eteenpäin. Ja jos et istu kenenkään lähellä, niin siirry niin, että pystyt sanomaan tämän jollekulle siinä lähellä. Amen. Amen. There's a divine disruption that is happening in the spirit realm over the lives of God's people. Jumalan kansan yllä tai Jumalan ihmisten yllä on tämmöinen jumalallinen niinku häirintä tai tämmöinen keskeytys. Many are beginning to feel uncomfortable where they are. Monet alkavat kokea olonsa hyvin epämukavaksi siinä, missä te nyt just olette. There's a divine dissatisfaction, like a hungering in God's people. Ja Jumalan kansaan tulee semmoinen niin kuin pyhä tyytymättömyys, semmoinen pyhä Jumalan nälkä. Amen. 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 So say to your neighbor, get ready to get uncomfortable. Joten sanoppa naapurille siinä, että valmistaudu siihen, että alat kokea itsesi hyvin epämukavaksi. Amen. Amen. Do you know when we were in a time of worship and I saw God shaking the nations of Europe? Kun oltiin tässä ylistyksessä ja minä näin, että kuinka Jumala ravisteli Euroopan kansoja. I felt the fear of the Lord come upon me. Minä koin, että Jumalan pelko tuli ylleni. God is looking for a people. Jumala etsii kansaa. That are bold. Joka on rohkea. That are courageous.
joka on urhea, and that are radical, joka on radikaali, not comfortable, ei semmoinen mukavuuden haluinen, not passive, eikä passiivinen. Amen. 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 Hallelujah. Now what I've done, because I knew I was going to have an interpreter, I've written a lot down, but I will obviously just speak as I feel the Spirit speak. Koska tiesin, että minä tulen käyttämään tulkkia, niin olen kirjoittanut monia asioita niin kuin tähän muistiin, mutta puhun kuitenkin vapaasti, että niin kuin tässä nyt puhunkin. As I've been praying about tonight, and as I've been praying for Helsinki and for Finland. Kun olen rukoillut tämän illan puolesta ja Helsingin ja Suomen puolesta. I saw and I heard the Lord say, there is the spotlight of heaven is on Helsinki. Niin kuulin Herran puhuvan ja näin, että semmoinen valonheitin on, taivaallinen valonheitin on Helsingin yllä. The nation of Finland has entered into a time of divine transition. Ja Suomen kansa on siirtynyt tämmöiseen taivaalliseen, jumalalliseen muutokseen. A divine shift and a great separation is beginning to take place over the nations of Europe. Eli tämmöiseen, me ollaan siirtymässä suureen muutokseen ja tämmöinen hyvin suuri erottelu on tapahtumassa Euroopan kansoissa. It is a time where the goat and sheep nations are beginning to emerge. Ja tänä aikana vuohikansat ja lammaskansat alkoivat erottua toisistaan. And even as we heard in the time of worship. Ja ihan niin kuin kuulimme tämän ylistyksenkin aikana. Many nations are in the valley of decision. Monet kansat ovat ratkaisun laaksossa. Are you going to emerge a sheep nation or a goat nation? Ai, että syntyykö teistä niin kuin vuohikansa vai lammaskansa? Amen. Amen. But I heard the Lord say this. Mutta kuulin Herran sanovan tämän. Tell the people of Helsinki. Kerro Suomen tai niin kuin Helsingin kansalle ihmisille. Eyes have not seen. Että silmät eivät ole vielä nähneet. Ears have not heard. Eivätkä korvat vielä kuulleet. And minds have not conceived what I am about to do in this nation. Eikä mielet ole vielä edes käsittäneet, mitä minä aion tehdä tässä kansassa. But tell the people. Mutta kerro ihmisille. Now is the time. Nyt on sen aika. Now is the time. Nyt on sen aika. Now is the time of divine transition. Nyt on tämmöisen jumalallisen muutoksen aika. Now is the time of revival and restoration. Nyt on herätyksen ja ennalleen asettamisen aika. Now is the time of reformation. Ja nyt on tämmöisen reformaation, uskonpuhdistuksen aika. Now is the time of supernatural change and transformation. Nyt on yliluonnollisen muutoksen ja tämmöisen transformaation aika. For my people are crossing over. Sillä minun kansani ylittää tämän rajan. Now I was praying for my trip for the last month really. Ja olen rukoillut tämän matkani puolesta oikeastaan koko viime kuun tai viimeisen kuukauden. And the Lord started giving me so much. I said, Lord, stop. Ja Herra alkoi antaa minulle niin paljon, että sanoi, että nyt riittää. God's heart is for Finland. Jumalan kansa, Jumalan sydän on Suomen kansan puolella. When I was on the plane flying here. Ja kun olin lentokoneessa matkalla lentäen tänne. I saw Jesus weeping over Finland. Näin Jeesuksen itkevän Suomen puolesta. Crying out to the Father. Ja hän itki isälle. Because there's a battle that is raging over this nation. Sillä tämän kansan yllä käydään raivoisan taistelu. For your birthright and for your kingdom destiny. Sinun syntymäoikeutesi ja sinun niin kuin Jumalan valtakunnan niin kuin tarkoitusperien puolesta. But the good thing is, mutta hyvä asia on se, God is not looking for many, many people. Että Jumala ei etsi väkijoukkoja. He's looking for a remnant. Hän etsii jäännöstä. Do you know the story of Gideon? Gideon's army. Gideonin armeijan tarinan. Yeah? Gideon had, I think it was, how many men did he have, Pavia? 32,000 army. Gideonilla oli armeija, jossa oli 32,000 miestä. And God told Gideon to go into battle, but they had to stop and drink at a river. Mutta ja Herra käski heidän mennä taisteluun, mutta heidän täytyy pysähtyä juomaan joella. And God said to Gideon, only choose those that bend down to drink. Ja Jumala sanoi Gideonille, että valitse vain ne, jotka kumartuvat juomaan. And those of you that know the story know that only 300 men bent down to take a drink.
Ja te, jotka tunnette tämän kertomuksen, tiedätte, että vain 300 kumartuivat sinne alas juomaan. And God said, those are the men. Ja Jumala sanoi, että nämä tässä on, ovat ne miehet. You can imagine what Gideon must have been thinking. Voitte vain kuvitella, mitä Gideon ajatteli siinä. 300 men in battle. 300 miestä taistelussa. We're gonna lose. Me kyllä häviämme. Yeah? But God's ways are not our ways. Mutta Jumalan tiet eivät ole meidän tietämme. His ways and his thoughts are higher than our ways and our thoughts. Hänen tiensä ja hänen ajatuksensa ovat korkeammat kuin meidän tiemme ja ajatuksemme. Amen. Amen. I was in a time of worship about a week ago at home for praying about coming to Finland. Noin viikko sitten olin kotona yksin ylistyksessä ja rukoilin niin kuin tämän Suomen matkani puolesta. And the Lord told me to ask you a question. Ja Herra pyysi minua kysymään teiltä kysymyksen. And he asked me to ask you this question. Ja hän pyysi minua kysymään teiltä tämän kysymyksen. Beloved, are you hungry? Rakkaani, oletteko nälkäisiä? Are you thirsty? Oletteko janoisia? Are you hungry for a move of my spirit? Oletteko janoatteko sen puoleen, että minun henkeni liikkuu? Are you thirsty for an outpouring of my glory? Janoatteko sitä, että minun kirkkauteni sataa alas? Beloved, are you hungry and are you thirsty? Rakkaani, oletteko nälkäisiä ja janoisia? Are you ready? Oletteko valmiina? Are you watching and waiting? Katsotteko ja odotatteko? For behold, I do a new thing in the earth. Sillä katso, minä teen uutta maassa. Finland, are you crying out day and night and night and day? Suomi, itketkö sinä yötä päivää ja päivin ja öin? For a deeper encounter with my presence. Että minun läsnäolosi olisi syvemmin teissä. Are you passionately pursuing? Ja haluatteko intohimoisesti tavoitella? And relentlessly running after my presence. Ja juoksetteko niin kuin sitkeästi minun läsnäoloni niin kuin vuoksi? Are you willing to give up and give over your will? Oletteko valmiita luopumaan ja antamaan pois teidän tahtonne? Your ways and your agenda. Teidän tapanne ja teidän toimintatapanne. And your preconceived ideas. Ja teidän etukäteen niin kuin fiksatut ajatuksenne. Finland, are you hungry? Suomi, oletko nälkäinen? Are you thirsty? Oletko janoinen? Are you ready and prepared for my spirit to move amongst you? Oletko valmistautunut sille, että minun henkeni liikkuu sinun keskelläsi? Are you fully surrendered to my purposes? Oletko täysin antautunut minun tarkoitusperilleni? Will you yield to my will and to my way? Taivutko minun tahtooni, minun teilleni? Are you ready to move beyond this place? Oletko valmis niin kuin liikkumaan tämän paikan ylitse? Of stagnation and barrenness. Tämän niin kuin pysähtyneisyyden ja tyhjän tilan ohi. Are you ready to move from this place of comfort and complacency? Ja oletko tämmöisen mukavuuden haluisen tilan ohi tai yli valmis liikkumaan? Finland, are you ready to pay the price for a move of my spirit? Suomi, oletko valmis maksamaan hinnan siitä, että minun henkeni liikkuu? Hallelujah. Hallelujah. Finland, are you hungry and thirsty or have you become satisfied? Suomi, oletko sinä nälkäinen ja janoinen vai onko sinusta tullut kylläinen? With eating and drinking stale bread and old wine. Että syöt vanhaa leipää ja juot vanhaa viiniä. Have you become content with receiving half measures? Oletko sinä tullut kylläiseksi, että sinä otat vain vastaan tämmöisiä puolikkaita mittoja? And a lukewarm and watered down gospel. Ja hyväksyt tämmöisen niin kuin haalean ja vesitetyn evankeliumin. That keeps you bound and shackled to the past and to the traditions of men. Ja joka pitää sinut niin kuin kytkettynä ja kahlehdittuna menneiseen ja ihmisten traditioihin. Look and open your eyes, Finland. Katso ja avaa silmäsi, Suomi. For there are many that are dying among you. Sillä monet keskuudessanne ovat kuolemaisillaan. For surely I tell you. Sillä totisesti minä sanon teille. Many hearts have grown cold and hard. Sillä monet sydämet ovat kylmenneet ja kovettuneet. I hear many asking.
Ja kuulen monien kysyvän. Where are the signs and the wonders and the miracles in this land? Missä ne ihmeet ja merkit ovat tästä maasta? But I tell you, my beloved Finland. Mutta minä sanon teille, rakkaani Suomen rakkaat. When I look, kun minä katson, I see a generation. Minä näen sukupolven. Of mere spectators. Joka on vain katselijoita. Sons and daughters. Poikia ja tyttäriä. That praise me with their lips, but their hearts are far from me. Jotka ylistävät minua vain huulillaan, mutta heidän sydämensä on minusta kaukana. Listen. Kuuntele. For a famine of my word is coming. Sillä minun sanani nälänhätä on tulossa. Looking. Etsitte. Many will come looking. Monet tulevat ja etsivät. For the truth. Totuutta. Many will be running. Monet juoksevat. To and fro. Sinne tänne. Looking for peace. Etsien rauhaa. But they will find none. Mutta eivät löydä. Many will be led by a false witness. Ja monia ohjaa väärä todistus. And many will be led down a path to eternal destruction. Ja monet johdetaan ikuisen tuhon tielle. Have I not said? Enkö minä ole sanonut? Have I not warned? Enkö minä ole varoittanut? That the lukewarm I will vomit out of my mouth. Että ne, jotka ovat haaleita, ne minä oksennan suustani. My beloved Finland. Rakkaani Suomessa. Take heed in this hour. Ottakaa vaarin tästä hetkestä. Awake from your deep sleep. Ja herätkää syvästä unestanne. Arise and shine. Nouse ja ole kirkas. Become fully alert before it is too late. Ja nouse ja ole hyvin valpas ennen kuin on liian myöhäistä. Listen, Finland. Kuuntele, Suomi. I am calling you. Minä kutsun sinua. I am drawing you. Minä vedän sinua. I am knocking at the door. Minä kolkutan ovella. Will you let me come in? Päästätkö minut sisään? But not on your terms, on mine. Mutta ei sinun ehdoillasi, vaan minun, sanoo Herra. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. Thank you, Jesus. Kiitos, Jeesus. The Lord said to me. Herra sanoi minulle. I am giving you a hard word for Finland. Minä annan teille kovan sanan Suomea varten. And many. Ja monet. Will not accept it. Eivät hyväksy sitä. But if they listen. Mutta jos he kuuntelevat. I will do great and mighty things for them. Teen suuria ja ihmeellisiä voimallisia asioita heille. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. Sometimes, joskus, God gives us a hard word. Joskus Jumala antaa meille kovan sanan. But it will bring hope. Mutta se tuo toivon. And it will bring rescue. Ja se tuo pelastuksen. And it will bring great and mighty things. Ja se tuo suuria ja väkeviä asioita. If we will humble ourselves. Jos me nöyrymme. And repent. Ja teemme parannusta. And return. Ja käännymme pois. Thank you, Lord. Hallelujah. Kiitos, Herra. Thank you, Lord. As I was praying. Kun rukoilin. After I received this word. Sen jälkeen, kun olin saanut tämän sanan. I said to the Lord, Father, this word is a hard word. Sanoin, Isä, tämä sana on hyvin kova sana. And the Spirit of God gave me peace. Ja Jumalan henki antoi minulle rauhan. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. And while I was praying for you, ja kun rukoilin teidän puolestanne, a vision opened up before me. Näky avautui minun eteeni. Where I saw three strands in the spirit realm. Ja näin niin kuin kolme tämmöistä nauhaa tai tämmöistä niin hengen maailmassa. And the first strand I saw was the word apostles. Ja ensimmäinen nauha oli sen, se oli sana apostolit. And the second strand was the prophets. Ja toinen oli profeetat. And the third strand was the shepherds. Ja kolmas oli paimenet. And I heard the Spirit say. Ja kuulin hengen sanovan. Watch. Katsokaa. For there is a supernatural coming together.
Sillä on tämmöinen yliluonnollinen yhteen tuleminen. In the way of the Spirit over my apostles and prophets and shepherds in Finland. Paimenteni, apostolieni ja profeettojeni ylle Suomessa. For I am rebuilding, reviving. Sillä minä rakennan uudelleen, minä herätän henkiin. Restoring and reforming in this hour. Asetan ennalleen ja myös luon uudeksi tänä hetkenä. Watch and be ready. Katsokaa ja olkaa valmiina. For a three-strand cord. Sillä tämmöinen kolmisäikeinen lanka. Will not be easily broken. Ei helposti katkea. Hallelujah. Hallelujah. The Spirit of God showed me that there are three things. Ja Jumalan henki näytti minulle, että on kolme asiaa. That he desires to do in this place. Mitä hän janoaa tehdä tässä paikassa. Three things. Kolme asiaa. Impartation. Että hän haluaa niin kuin antaa meille osaa itsestään. Activation. Hän haluaa aktivoida meitä. And mobilization. Ja hän haluaa saattaa meidät liikkeelle. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Herra. Could we stand? Voisimmeko nousta ylös? Could you just lift up your hands in the room? Ja voisitteko tässä huoneessa niin vain nostaa kätenne ylös? I want you to repeat after me. Haluan, että toistatte jäljessäni. Father God. Isä Jumala. Tonight. Tänä iltana. I receive. Minä otan vastaan. A supernatural. Yliluonnollisen. Activation. Aktivoinnin. Impartation. Ja osallisuuden. And mobilization. Ja liikkeelle panoon. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. Thank you, Jesus. Kiitos, Jeesus. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. I hear the Spirit of God say. Kuulen Jumalan hengen sanovan. Tell my people. Kerro kansalleni. I am not concerned about their past. En ole niin huolissani teidän menneisyydestänne. Because I'm rewriting their history. Sillä minä kirjoitan uudelleen heidän historiansa. And even this night. Ja jopa tänä iltana. I am declaring new beginnings. Minä julistan uusia alkuja. Over the land. Maan ylle. For behold Finland. Sillä katso Suomi. I am doing a new thing in this place. Minä teen uutta tässä paikassa. Watch as I begin to restore, revive and reform you. Katso kun alan ennallistaa teitä ja muokata teitä ja uudistaa teitä. Watch as I begin to rebuild those broken places. Ja katso kun alan uudelleen rakentaa noita särkyneitä paikkoja. For even in this hour and season says God. Sillä Herra sanoo, että jopa tänä hetkenä ja tänä aikana. I am gathering my remnant. Minä kokoan jäännökseni. Of radical. Radikaalit. Reformers. Niin kuin tämmöiset radikaalit uudistajat. And reclaimers. Ja ne, jotka vaativat asiat itselleen. Who will begin to arise and shine. Jotka alkavat nousta ja olla kirkkaita. For this people. Sillä tämä kansa. Has been set apart. On asetettu erilleen. For such a time as this. Tällaisia aikoja varten. Shandaraba kuuraba shanda. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. You can all sit down. Voitte istua. Hallelujah. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. I want to share one last vision with you this evening. Haluan jakaa vielä yhden viimeisen näkyni kanssanne tänä iltana. God gave me many visions for Finland. Herra antoi minulle todella monia näkyjä Suomesta. But this vision excited me. Mutta tämä näky innosti minua. I was praying early one morning. Eräänä aamuna hyvin aikaisin rukoilin. And a vision opened up before me. Ja näky avautui eteeni. Where I saw the Father. Jossa näin isän blowing puhaltamassa upon a dusty book, a large book,
pölyisen suuren kirjan ylle. And I saw the dust rise up into the air. Ja näin kuinka tämä pöly lensi aivan ilmaan. And I heard the Spirit of God say this. Ja kuulin Jumalan hengen sanovan tämän. For now I am blowing upon this nation. Sillä nyt minä puhallan tämän kansakunnan ylle. For I am blowing away. Sillä minä puhallan pois. The apathy. Tämän apatian. The passivity. Ja passiivisuuden. The complacency. Ja semmoisen mukavuuden halun. And the fear of the old season. Ja semmoisen menneisyyden pelon. I am blowing away the dirt and the dust. Minä puhallan pois sen lian ja pölyn. That has accumulated. Joita on kertynyt. Over many generations. Monien sukupolvien aikana. Yes. Kyllä. I shall uncover. Ja minä paljastan. And expose. Ja tuon esiin. And remove. Ja poistan. The thick veil of darkness. Tämän paksun pimeyden hunnun. That has been over my people. Joka on ollut minun kansani yllä. A veil of deception and delusion. Ja tämmöisen petoksen ja harhan that hunnun. That has blinded many. Joka on sokaissut monia. To my ways and my kingdom purposes. Minun teiltäni ja minun valtakuntani tarkoitusperiltä. Now watch. Nyt katsokaa. For now. Sillä nyt. I am unsealing and opening the books of destiny over this nation. Minä avaan ja niin kuin murran sinetit tämän kansakunnan kohtalon yltä. For now is the time. Sillä nyt on aika. For my people to arise. Että minun kansani nousee. And advance. Ja lähtee eteenpäin. Now is the time. Nyt on sen aika. For my people to cross over. Että minun kansani astuu yli. Now is the time. Nyt on aika. For my people to go beyond this place. Että minun kansani lähtee tästä paikasta eteenpäin. Now is the time of a divine awakening over Finland. Nyt on jumalallisen heräämisen aika Suomessa. Say to your neighbor. Sanoppas naapurillesi. I am arising. Minä nousen. I am advancing. Minä etenen. And I'm going beyond this place. Ja minä menen tästä paikastakin eteenpäin. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Kiitos, Herra. As I'm about to finish, I just felt the Lord wanted us to just go into a time of ministry. Is that okay, Pavia? Kun aivan tässä juuri kohta lopettelen, niin koen, että me tulemme vielä tämmöiseen esirukousosioon. I really feel. Minä todellakin koen. That God wants to deal with the spirit of fear. Että Jumala haluaa kohdata tai niin kuin ottaa käsittelyyn pelon hengen. The Bible says. Sillä Raamattu sanoo. That you have not been given a spirit of fear. Että teille ei ole annettu pelkuruuden henkeä. And timidity. Eikä pelkoa. But of love. Arkuutta, vaan rakkauden. Power. Voiman. And a sound mind. Ja raittiin tai terveen harkinnan hengen. Hallelujah. Amen. Amen. God is raising up. Jumala nostaa esiin. A fearless. Pelottoman. Army. Armeijan. In these days. Näinä päivinä. Hallelujah. Hallelujah. So can we do that? Voimmeko tehdä sen? Amen. Amen. I know for myself. Tiedän ainakin omalta kohdaltani. That the fear of man. Että ihmispelko. Is a snare. Se on ihan tämmönen niin kuin ansa. And stops the purposes of God from moving. Ja estää Jumalan tarkoituksien etenemisen. The church has been crippled. Ja seurakunta on aivan rampautunut. And paralyzed. Ja halvaantunut. By the spirit of fear. Pelon hengen takia. For too long. Aivan liian pitkään. But God is beginning to break the chains of fear. Mutta Jumala on alkanut murtaa pelon kahleita. And many are beginning to rise up. Ja monet ovat alkaneet nousta. And beginning to fulfill their destiny. Ja alkavat täyttää omaa niin kuin kutsuaan. Amen. Amen. Hallelujah. So I don't know how you want to do that, Pavia. If that speaks to you, maybe if you have fear in your life. Jos tämä nyt puhuttelee sinua, että jos sinulla on pelkoa elämässä. That could be fear of anything. Fear of man, fear of death,
any type of fear, if it is not the fear of God, it is ungodly. Jos se voi olla mitä tahansa pelkoa, se voi olla ihmispelkoa, kuoleman pelkoa, mitä pelkoa vaan, jos se ei ole Jumalan pelkoa, niin se on jumalatonta pelkoa. And it is stopping you. Ja se estää sinua. From fulfilling your destiny. Et täyttämästä sen sinun tarkoituksesi. From moving in the purposes of God for your life. Ja liikkumasta eteenpäin Jumalan tarkoitusperissä. The spirit of fear. Pelon henki. Comes to paralyze you. On tullut halvaannuttakseen sinut. Comes to hinder and halt God from moving in your life. Ja tulee niin kuin estämään ja pysäyttämään Jumalan liikkumisen elämässäsi. Tonight. Tänä iltana. I'd love to pray for you. Haluan rukoilla sinun kanssasi. That God would break the chains. Että Jumala murtaisi nämä of fear over your life. Nämä pelon kahleet elämässäsi. That you'd begin to move and advance. Että sinä alat liikkua ja edetä. And arise. Ja nousta. And shine. Ja loistaa. For the time is now. Sillä aika on nyt. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.